Me tultiin justiin tuolta spa-osastolta ja oli kyllä aika ihana, oli kyllä aivan törkeä ihana just tähän hetkeen. Meinaa tähän nukahtaa. Oli ihan tosi ihana sauna ja kylpeä ja siinä kävi porukkaa, mutta jotenkin sopusi antaa ja sitten mekin oltiin, että kaikki lapset oli mukana. Jussi lähti aikaisemmin, Julia ja sitten Pensku ja Aurora lähti kanssa tuonne toiseen huoneeseen kanssa vähän aikaisemmin ja me jäätiin Raffen kanssa pitemmäksi aikaa ja mä tulin sitten tänne lasten kanssa ja Jussi lähti sitten tuonne vielä viimeiset löylyt ja kylpyhetket viettää, mutta ihana oli käydä kyllä ja olen kyllä tosi kiitollinen, että ollaan lasten kanssa käyty kylpylöissä ja sitten kuitenkin silleen, että ottaa muut huomioon, että siellä on muitakin kylpijöitä ja jotka haluaa rauhoittua, niin lapset osaa kyllä tosi hienosti silleen rauhoittua. Toki saa niin itsekin rauhoittua ja sitten muistaa, että hei, ne on lapsia, niitä kiinnostaa, ne kysyy paljon, mutta just että puhutaan hiljaa ja harjoitellaan olen poreammeissa silleen, että laitetaan kädet siihen reunalle ja kuunnellaan, kun se kohisee ja jatko musiikkia, mitä tuolla saunassa kuuluu, niin kuunnellaan niitä ja rauhoittuu ihan itsekin. Niin kyllä lapsetkin osaa tosi hienosti olla ja ihana olla yhdessä ja just että lapset toivottavasti käy vielä aikuisena vielä nautiskelemassa ja menee tolleen. Nauttii hienoja hetkiä. Moikka!